No niin, ensimmäistä kertaa ollaan oikein niinku käärmejahdissa. Nyt en tiedä mikä vitun käärme toi on, mut tossa se nyt on, otetaan vähän kuvaa. Tiedä kuinka lähelle uskaltaa mennä. Luikertelee karkuun, mut voi olla perkele tuossa, ettei tiedä vaikka hyökkäästä. Tää maassa on 150 käärmelajia, niin melkein 100 voi olla ihmiselle vaarallisia. Tällä on vähän ruikun näköinen, mutta ei oikein uskalla mennä potkimaan sitä. Että aika vaarallisen näköinen otus. Se niin kuin hyökkäysasento menee, ei jumala uskalla. Se vielä puuttuu sieltä käärmepistä. Tietäähän nyt, että näitäkin täällä on. Harvoin näyttää asfaltin näköä. Tää on kuitenkin ihan kerrostaloalueen. Aha. Vittu, se kääntyi takaisin päin. Mikäs käärme se nyt sit oikein ole? Noniin. Lakoon. Veiko! Vai näin? Raukka eksynyt tänne.